Lohikäärmesoturi liittyi hurjaan viisikkoon. Ja heistä tuli maailman mahtiskoin kunhujoukko ikinä. No riittää puhe. Taistellaan! Ja kuule! Lohikäärmesoturi on treenaamassa tuoli osteet. Lopeta! Tuoli on vaarallista! Keskity nyt! Miten se naama vääntyy noin? 38 pakupullaa! Jes, Henkka! Senkin hirmu! Katso! 40! Ei tuu ikinä onnistuu! Hetkonen vaan! Kohta tulee 40! Tisse! Tästä lähtee! Hyvää työtä, Paul! Harjoittelu on tuottanut tulosta. Oh, mestari Sifu, pitää mennä! Nähdään! Yeah! Jättäkäs mulle jämät! Sisäinen rauha. Sisäinen rauha. Mestari Sifu! Mestari Sifu, no mitä vastassa? Piraatteja? Vandaaleja vulkaanivuorelta? Oli mitä oli, meitsi kyllä hoitelee ne. Koska mä oon nyt sillä tuulella, mun on pakko saada toimintaa, tajut sä? Mitä sä puuhaat? Yhtä mestari Uvein opetuksista. Wow! Tajutonta! Kuin sä oikein tonteit? Sisäinen rauha. Sisäinen rauha. Siisti oikeesti. Niinku minkä sisällä? Se on koulutuksesi seuraava vaihe. Joka mestarin on löydettävä oma tiensä sisäiseen rauhaan. Toiset tahtovat mietiskellä vuosikymmeniä tällaisessa luolassa. Ilman rahtustakaan ruokaa tai vettä. Ja Toiset löytävät sen kärsimyksen kautta, kuten minä. Se päivä, kun sinut valittiin lohikäärmesoturiksi, oli elämäni huonoin päivä. Kaikin puolin ehdottomasti huonoin. Se oli viheliäisin ja tuskallisin murheen täyteinen kauhun hetki, jonka olen kuunaan kokenut. Mutta kun oivalsin, ettei vika ollutkaan sinussa, vaan minussa, löysin sisäisen rauhan ja saatoin valjastaa kaikkeuden virran. Siinäkö kaikki? Tarvii vaan sisäisen rauhan. Mun sisärauhasta on niin suorastaan ylirauhaiset, joten ei tässä muuta kuin pannaan homma käyntiin. Sisärauha, saa mennyttä! Hei, näytä mulle mitä teit sun jaloilla. Sanoinko teit sen makeen jalka? Ryöväreitä lähestyvät musikanttien kylään. Maaria. Käske musikanttien alkaa soittaa toimintamusaa, koska kohta lätisee. Ei hätää Sifu, vapi sisärauha heti kun palaa. Eikä napostelutaukoja. Napostelu. Hei, olihan se vitsi. Kerätkää kaikki metalli, mitä löytyy! I'm running backwards! Siinä oli kaikki. Nyt häivytään täältä. Oikeinen siiven! Lohikäärmesoturi! Panda vai? Se on mahdotonta. Mun nyrkki janoaa oikeutta. Se oli mun
Nyt. Kippuun! Oi, anteeksi. Kumpi menee? Mä hoidan! On kaikki okei. Mä hoidan tän. Uh-oh. Mitä tapahtui? Mä taisin nähdä. Mun pitää mennä.